Moi! Mä maistelen näitä. Pitäisikö Vernan lattialle? Oh no. Mä tulin kuolee. Tältä tää nyt näyttää. Ja tässä on Vernan hätävarat. Syö paljon. Paljon. Pelottavaa. Niin, pitäis ollakin. Verna itkee! Mä antan sulle. Ole hyvä. Aivan paha. Tätä nyt lähtee. Meillä on vielä 2 pakettia lisää. Okei, hyvä. Mun ainakin aina vuotaa, kun mä syön jotain tulisää nuudeleita. Että nyt se sitten vuotaa. Mutta nyt se meni mun hihaan. Ja nyt se valuu tänne pöydälle. Oh no. Ai mä pyydän tähän. Mä voin syödä sen loppuun. Lait sitä pöydältäkin sinne, bro. Oh my god. Ja nyt mun kamera kaatuu.